Mä oon Alharit Obaid, mut tunnetaan Alhana. Mä oon 23 itse asiassa. Mä täytin 2 päivää sitten 23. Mä asun Helsingissä. Mä teen videoita mainly, missä mä tällä hetkellä mun se pääformaatti on video, missä mä haastattelen niinku random ihmisiä kadulla. Ja sit mä editoin niitä tosi paljon. Mä oon alunperin Irakista kotoisin, Bagdadista tarkalleen. Ja me ollaan sieltä muutettu 2000-luvun alussa. Musta tuntuu, että mulla oli vähän erilainen lapsuus siinä mielessä, että jengi leikki jotain perus kirkonrottaa tai vastaavaa, niin se meidän pikku kaveriporukka ehkä enemmänkin sillä välin kuvasi jotain videoita tai vastaavaa. Mun vanhemmat on ollut tosi silleen supportaavia mun kaikenkaan, mitä mä teen pienestä asti. No on just ne tyypit, ketkä osti mulle mun ekan kameran. En mä tiedä, mitä mä olisin tehnyt ilman vanhempia silleen liittyen tähän videoon. Tietenkin muutenkin, mitä mä tekisin. Todellakin siis ystävät on ollut tosi keskeisiä mulle niinku työn parissakin. Et aina jos mä oon näkynyt jossain videossa, niin sehän meinaa sitä, että joku on seissyt sen kameran takana. Eka video, jossa mä ikinä olin mukana, niin siitä asti mä huomasin, että se oli se eka herätys silleen, että tää on ehkä se, mistä mä tykkään. Sitten semmonen niinku ehkä oikea tajuaminen, tai milloin mä tajusin, että tää on mun juttu, niin oli se, kun pienenä mä hypin tosi paljon, mä harrastin eri lajeja tosi paljon. Mut sit yksi juttu, mikä mulla oli aina, oli se videoiden tekeminen. Niin mä koen, että toi oli ehkä se hetki, kun mä älysin, että tää on se niinku mun juttu. Ehkä eka kertaa, kun mä sain sellaisen tunteen, että mä oon itse asiassa aika hyvä tässä. Ne oli varmaan se, kun pienenä alkoi niinku muistakin pihoista jotain porukoita matkiin meidän videoita, mitä me tehtiin. Niin se oli silleen, että okei, tiedätkö, että täällä on jotain impaktia, tiedätkö. Mut sitten semmonen niinku isompi tai mieleenpainuvampi kokemus oli se, kun mä sain mun ekan niinku tilaustyön. Joku halusi, että mä teen sille musiikkivideo ja maksoi mulle siitä. Niin se oli mulle silleen, että damn, että onks mä oikeesti niin hyvä, että jengi haluu ostaa multa jonkun videon. Jos ei lasketa niitä lukuisia kertoja, kun sä oot unohtanut kameraa akua kotiin tai muistikorttia, joka on formatoitu tai vastaavaa, niin mä oon päässyt kyllä aika helpolla mun mielestä. Kyllä mulla on esimerkiksi yksi mieleenpainuva oli, kun mä tein ennen yhden toisen tyypin kanssa näitä videoita. Me sitten päätettiin, että tää ei välttämättä ole niinku sopivinta tehdä yhdessä. Ja mentiin niinku omille teille sitten. Mä kuitenkin sit pidin ne videot, mitä me oltiin yhdessä duunaamassa, ne oli julkisena ja sitten siitä tuli hirveä riita, että pitäisikö mun ottaa ne pois vai ei. Ja se päätyi sitten siihen, että tää toinen tyyppi hankki asianajajan ja teki tästä niinku lakijutun. Mut kuitenkin sitten tämän seurauksena mä koen, että mä ehkä jopa kehityin sellaisena itsenäisenä sisällöntuottajana, kun mä olin en todella riippuvainen muista. Ja siitä, että mulla on joku mukana, olisi sitten kuvaamassa tai esiintymässä tai whatever. Mä nautin näissä videoiden teossa siitä, että pääsee tekemään erilaisten ihmisten kanssa duunia. Mä koen, että mä itse tosi, mikä se sanoo, ekstrovertti. Tosi paljon niin kuin, tykkää tutustua ihmisiin ja olla niin kuin, vuorovaikutuksessa muiden kanssa. Niin sit jos mä käyn jossain kadulla kuvaamassa jotain randomen, niin toihan niin kuin, paras tapa tutustua uusiin ihmisiin. Mut tuli aika luontevasti näissä haastatteluvideoissa se ihmisiin lähestyminen ja sellainen niinku randomeitten kanssa puhuminen. Ja musta tuntuu, että toi johtuu siitä, että mä oon aika ulospäin suuntautunut henkilö. Vapaa-ajan mä tykkään viettää mun aikaa tosi paljon läheisten kanssa. Oli se sitten perhe, kaverit. Mä koen, että meidän vapaa-aika on myös muutenkin tietyn kaveriporukan kanssa muuttunut silleen työksi. Tai toisten päin itse asiassa, että työ on muuttunut vapaa-ajaksi. Et ei me niinku koeta, että me ollaan menossa duuniin kuvaa, vaan että me ollaan menossa hengaan ja samalla me kuvataan videota. Jos en mä tee mitään videoihin liittyvää, niin mä tykkään myös tosi paljon pelaa videopelejä. 3 lemppari videopeliä. Tällä hetkellä. All time, toi on paha. Sanotaan, että mun lempi pleikkapeli, God of War, se uusin. Lego Star Wars kyllä ansaitsee yhden sellaisen spotin. Niin kuin kaikki Lego Star Wars, se koko niinku franchise. Mä tykkään Apexista. Joo. Mä tykkään Buffasta. Mä kaikista Battlefieldeista. Dying Lightista. Tänään droppas muuten uusi Dying Light. Oh. Mä olisin pelaamassa sitä tällä hetkellä, mut kun tää yksi aja tuli kuvaa tai helvetin video tänne. Sanotaan, että mun lempipeli on Lego Star Wars. Mulla on ollut tosi paljon eri niin kuin kavereita tekemässä videoita mun kanssa. Vaikka ne on jäänyt pois, niin
se ei silti ole sen takia, että ne vaikka tykkää musta vastaavaa, ainakin mä toivon niin, vaan enemmänkin, että se ei välttämättä vaan ole kaikkien juttu. Tosi siis tosi moni nyt kuitenkin tykkää olla mukana ja silleen supporttaa, mutta silleen huomaa selvästi, että kenen juttu tää oikeasti on. Tulevaisuuden kannalta mulla ei ole mitään diipimpää suunniteltu muuta kuin, että niin kuin teen omaa juttua, teen videoita, teen sitä, mistä mä tykkään. Niin kauan kunnes mä niin kuin koen, että okay, tää ei enää ehkä mun juttu, että mä oon nyt 35-vuotias, mä en voi kävellä stadissa haastattelemassa random nuoria. Toivottavasti mun Ethereumit nousee sen verran, että musta tulee kryptomiljonääri. Who knows? Mutta penthouse. Sitten mä muutan ylempää.